Tällä kertaa aiheena vähäinenkin työmatkaliikunta voi ehkäistä sydänsairauksia. Pienentääkö hedelmien syönti keuhkoahtaumataudin riskiä? D-vitamiinilisät eivät ehkä autakaan luun murtumien ehkäisyssä. Päivittäinen matka töihin kannattaisi kulkea pyörällä, jalan tai julkisilla. Niin tekevät säästyvät sydänsairauksilta ja niiden aiheuttamilta kuolemilta todennäköisemmin kuin autolla kaikki matkansa kulkevat. Yhteys oli voimakkaan henkilöillä, jotka kävelivät ja pyöräilivät myös vapaa-ajallaan. Aktiiviset kulkutavat todennäköisesti vähensivät sairastumisia myös osallistujilta, jotka eivät matkanneet töihin päivittäin. Brittien tulokset ovat tervetullut viittaus arkiliikunnan ja työmatkaliikunnan terveyshyödyistä. Hyötyjä näyttäisi saavan, vaikka autoilisi osan matkoistaan, kunhan osan myös kävelee, pyöräilee tai kulkee julkisilla. Fyysisen aktiivisuuden lisäksi tuloksiin on voinut vaikuttaa moni muukin seikka, joten niitä kannattaa tulkita maltillisesti. Säännöllisesti hedelmiä nauttivat saattavat säästyä keuhkoahtaumataudilta muita todennäköisemmin. Tupakan aiheuttamaa sairastumisriskiä hedelmät eivät silti lievitä. Tuoreen tutkimuksen perusteella muutaman hedelmän joka päivä nauttivat naiset sairastuvat noin kolmanneksen harvemmin. Heitä verrattiin naisiin, joiden ruokavaliossa hedelmiä on vain vähän. Tulokset viittaavat hedelmien pienentävän keuhkoahtaumataudin riskiä, mutta myös muut seikat voivat selittää havaintoja. Paljon hedelmiä nauttivat naiset elävät todennäköisesti muutenkin terveellisesti, mikä vaikeuttaa tulosten tulkintaa. Hedelmien terveyshyödyt ovat kuitenkin moninaiset ja lukuisissa tutkimuksissa osoitettu. Niiden lisääminen ruokavalioon kannattaa aina. Keuhkoahtaumatauti tarkoittaa hengitysteiden kroonista ja etenevää ahtautumista. Tautia ei voi parantaa, mutta tupakoinnin lopettaminen voi pysäyttää sen. Keuhkoahtaumatautia sairastaa noin 3% suomalaisista. Tupakoitsijoista siihen sairastuu noin kolmannes. D-vitamiinilisien on toivottu ehkäisevän luumurtumia ja lisäävän luiden kestävyyttä, mutta tiedon kertyessä toiveet ovat osoittautumassa turhiksi. D-vitamiini ei todennäköisesti vähennä myöskään kaatumisia, vaikka niinkin on ajateltu. Tiedot perustuvat laajaan 80 laadukasta tutkimusta kattavaan meta-analyysiin. Tutkijoiden mukaan tulokset osoittavat, ettei D-vitamiinilisiä pitäisi suositella luumurtumien ehkäisyyn eikä luiden vahvistamiseen. D-vitamiinin liian vähäinen saanti on aina haitaksi, joten vitamiinilisät ovat paikallaan D-vitamiinivajauksesta kärsiville ja etenkin talvisin myös vajauksen ehkäisyyn. Kiitos kun katsoit. Ensi kerralla aiheena muun muassa influenssarokotteet.